Say, mighty Lord Jesus, Sanon, väkevä Herra Jeesus. I have heard about your coming. Olen kuullut sinun tulostasi. Lord, I repent today. Herra, teen parannuksen tänään. And I ask you, my Lord, Ja pyydän sinua, Herrani, to forgive me of all my sins antamaan minulle anteeksi kaikki minun syntini. and establish holiness in my heart Ja asettamaan pyhyyden sydämeeni. and righteousness in my life. Ja vanhurskauden elämääni. Mighty Lord Jesus, Väkevä Herra Jeesus. please keep my name in the book of life Pyydän, pidä minun nimeni elämän kirjassa. and prepare me for the coming of the Messiah. Ja valmista minut Messian tulemukseen. In the mighty